on. Joo, voi. No. No kävikö niin, että kaikki kattelee ikkunasta? Joo, mä olin siellä ulkona. Kohta tulee Kela-taksi. Joo. Oliko sunkin naapurit? Missä se Markkiksen mies on, kun ei oo autoa ollut? Ne on varmaan kysynyt. Niin, missä Iska? Koska auto ei ollut. Okei. Joo, sä olit silleen fiksuna. Minä tiedän. Niin, se on joku kutsuma silleen. Joo. Niin ne tiesi, että se on Somerolla vaihtamassa koiraluutautua. No hyvä. Mitä Iska nyt tekee? Meni istuu parvekkeelle aurinkoon, kun just syötiin lahtisoosia, vihreitä papuja, perunoita ja tomaattia ja koko. Se on niin hyvä ruoka. Okei, nyt Iska on viettänyt villin pari päivää. Niin, ilmeisesti. No. Okay. Joo, niin